Tervetuloa Helkamo-autoon. Helkamo-auto on Škodan virallinen maahantuoja Suomessa ja itse asiassa me olemme maailman vanhin vuodesta 1947. Keyloop on meille vahva strateginen partneri. Olemme tehneet yhteistyötä maahantuontitasolla jo yli 20 vuotta. Ja nyt kun 3 vuotta sitten aloitimme vähittäiskaupassa, olemme valinneet Keyloopilta IMSin ja DMS-järjestelmät, koska Keyloop on vahva toimija autoalalla. Asiat ovat nopeutuneet ja etenkin huollon puolella koemme suurta onnistumista niin henkilökunnan kuin asiakkaiden tyytyväisyyden osalta. Keyloop Leads auttaa heitä vastaamaan asiakkailleen henkilökohtaisesti, nopeasti ja brändin mukaisesti. Ennen Keyloop Leadsin käyttöönottoa me missattiin noin 25% meille tulevista liideistä sen takia, että me ei reagoitu niihin riittävän nopeasti. Kaiken kaikkiaan. Pystytään näkemään, että tällä hetkellä me vastataan 100% meille tulevista liideistä ajallaan, laadukkaasti ja yhdenmukaisesti, ja sen lisäksi vielä asiakaspalaute on ollut äärimmäisen positiivista. Jälkimarkkinoinnin osalta mobiilimekaanikko on meille erittäin tärkeä työkalu. Kaikki meidän mekaanikot ovat alusta asti käyttäneet mobiilimekaanikkoa ja he kommunikoivat työnjohdon kanssa. Työ nopeutuu ja asiakaspalvelu paranee. Keyloop on tuomassa uusia Fusion-tuotteita Suomen markkinaan lähitulevaisuudessa. Ja Helkamo-auto on ollut yksi meidän innovatiivisimmista kumppaneista kehittämässä yhteistyössä Keyloopin uusia ratkaisuja tälle markkinoille. Keyloopin ratkaisut ovat ylivoimaisia Suomen markkinoilla tälle toimialalle. Odotamme innolla tulevia uusia Fusion-ratkaisuja, joilla voimme edelleen parantaa meidän digitaalista palvelua. Autoalahan on isossa muutoksessa ja maailma muuttuu entistä digitaalisemmaksi. Voin todellakin suositella Keyloopia kaikille alan toimijoille teknologiapartnerina.